Heipä. Heippa ihanat tulijärvelöt Indigo Ilves Tarotista. Tässä on teidän lokakuun tulkinta. Eli tämä on tulielementille Oinas, Leijona, Jousimies, Aurinko, Kuu, Nouseva, Venus. Eli jos tuntuu, että tämä ei nyt kolise, niin älä vedä mitään ylimääräistä hengityselimiin, vaan käy katsomassa milloin sun nousevan kuun ja Venus-elementin tulkinnat. Siellä voi olla jotain, mikä kolisee paremmin, tai sitten täydentää tätä tulkintaa. Ja universumihan ei ole sille ihmisten keksimään aikaa. Tämä voi olla alkukuulla, loppukuulla, puolivälille tai jollekin nämä voi olla jo käynnissä. Tuliörvelöt. Siitä. Avain. Successful outcome to your problems. Menestyksekäs lopputulema sun ongelmiin. Avain löytyy jostain. Marriage. Avioliitto. Eli avioliitto on jollain tavalla nyt kyseessä. Joku saattaa joutua naimisiin. Purjehtia avioliiton satamaan tai muut avioasiat tulee nyt kyseeseen, tai joku potentiaalinen avioliitto tulevaisuudessa. Höyhen. Someone you know is undependable and insincere, eli joku, kenet sä tiedät, on epäluotettava ja vilpitön. Vilpillinen, ei vilpitön. Epäluotettava ja vilpikäs. Se on hyvä sana. Kameli. Persevere and you will overcome problems. Eli peräänantamattomuus tulee voittamaan ongelmat. Alright. Lähdetään katsoa Eight Coins Tarot pakasta. Mä en lue tästä käänteisiä. Tässä pakassa on 2 kappaletta marjojen 10, marjojen 3 ja sauvojen 9. Ja olikohan tähtikorttia kans 2? En muista. Mutta ette ihmettele, jos ilmestyy useamman kerran 2 eri korttia, samaa korttia. Lokakuu 2023. Tuliörvelöt. Jousimies, Oinas, Leijona, Aurinko, Kuu, Nouseva, Venus. Poljesti mun örvelöille. Mutta on hieno asettelu aina tässä. Marjojen 10. Jehna. Jehna. Sauvojen kuningas. Se on teidän ikioma energiaa siinä. Miekkojen 6. Se tuli myös vesielementille. Sulla voi olla vettä kartalla, tavoittaa tekemässä veden kanssa, mutta en pakota. Ja hallitsija Oinaan energiaa. Happily ever after. Jollakulla nyt saattaa ihan oikeasti olla tosi kyseessä, mitä tulee rakkauteen. Tämä voi meinata avioliiton solmimista, kihlausta tai ehkä ihmisen kohtaamista, kenen kanssa sä tulet jakamaan sun elämää tosi pitkän aikaa. Tai voi olla myös kotiin muutto. Tässä ne pitelee tassusta kiinni ja kävelee kohti autiotaloa. Sillä on sateenkaari ja kaikkea. Eli tämä voi meinata sitä. Se voi meinata myös ihan vaan perustyytyväisyyttä, ihan vaan. Perustyytyväisyyttä ja onnellisuutta elämään, hyvän olon tunnetta, mielekästä tekemistä, mielekästä elämistä. Sitä, että
sulla on fiilis, että kaikki on ihan oikeasti hyvin. Onko kaikki tai mikään tai kaikki koskaan täydellisesti noin ylipäätään, mutta ne siunaukset siellä painaa paljon enemmän kuin se mahdollinen shaiva tai haaste, mitä kukaan ei tässä elämässä välty. Sauvojen kuningas voi edustaa sua tai sitten jotakuta sun elämässä. Sauvojen kuningas, hänellä on fokus. Hän on rohkea, karismaattinen, itsevarma ja päättäväinen. Ja kun sillä on silmissä joku tavoite, niin sen hän myös tulee saamaan. Hän luo, rakentaa tulenpalavalla, visionäärisellä fiiliksellä. Hän näkee asioita ehkä silleen outside the box. Hänellä on uusia ideoita, mitkä hän haluaa panna käytäntöön. Oli tämä sitten ihminen, tämä voi olla se joku, joka liittyy tähän sun avioliittoon, tai sitten tämä on sua, tai sitten tämä on energiaa ylipäätään, mitä sä tuut syleilemään, tämmöistä hyvin vahvaa, hyvin ulospäin suuntautuvaa, toimeliasta energiaa. Ja se on täällä nyt tosi vahvana, koska on myös hallitsija. Keskiössä on miekkojen kutonen, ja tämä meinaa sailing away, siirtymään jollekin rauhallisemmille vesille. Ehkä konfliktien jälkeen, ehkä epävarmuuksien jälkeen, ehkä riitojen jälkeen täällä on tämä avain onneen. Eli menestyksekäs lopputulos johonkin sun ongelmaan. Ehkä on ollut jotain riitaa, ehkä on ollut varoja paratiisissa tai mitä tahansa. Ehkä joku purjehtii pois yhteydestä, missä on ollut joku ihminen, joka on vilpikäs ja epäluotettava. Ja se jätetään taakse. Ei jakseta enää taistella. Tässäkin nämä miekat, ne on jätetty tuohon laiturille. Niillä on sahattu toi laivan naru, köysi, mikä pitää tuossa satamassa. Se on niin kuin hakattu poikki, että tänne ei ole enää paluuta. Mä lähden katselemaan parempia, rauhallisempia, onnellisempia vesiä. Tai voi mennä ihan fyysistä kirjaimellista muuttoa, ihan fyysisesti tai sitten emotionaalisesti parempaan paikkaan siirtymistä. Ja hallitsija, täällä on hirveän vahva maskuliini energia, eli tämä nyt saattaa olla jollekulle sun divine masculine, joka purjehtii sua kohti tai se on jo sun elämässä, tai sitten tämä voi olla sun oma energia. Tämä voi mieltä myös pomoa, jonkinlaista auktoriteettia, mutta hallitsija ylipäätään puhutaan niin kuin voimassaan olevasta, heränneestä maskuliinista. Joku, joka ylläpitää, suojelee, rakentaa ja menee eteenpäin. Rakentaa valtakuntia sillä ihanalla visiolla, sillä fokuksella, mikä hänellä on. Tämä maskuliini on turvallinen. Tähän ei voi liittyä tähän sulka. Hän ei ole vilpikäs. Ja jossain tapauksessa voi liittyä myös isään tai isoisään, johonkin merkittävän maskuliinin, joka tapauksessa sun elämässä, tai sitten sua ittees. Eli se palo, päättäväisyys ja se kestävyys. Teille tuli nyt molemmat maljojen kympit, kuin ihanaa. Tämä voi mennä tämmöisellä urarintamalla, yritteliäisyyttä, omaa yritystä, oman tien raivaamista, oman näköiseksi, hyvää yhteisöä, hyvää ilmapiiriä, suvun, perheen, rakkaiden tukea, sielun perheen tukea siinä sun omalla matkalla. Sauvojen kuninkaan tarkenti maljojen kymppi. Se on tehnyt teillä 2 kertaa. Happily ever after. Potenssiin 2. Ja joille kuule täällä on ehkä oikeasti vahvasti nyt toinen tulielementti. Ei ole pakko olla aurinkomerkki. Se voi olla myös vaikka nousevana tai
sitten se on vaan se energia, mitä hän syleilee, mikä hänestä pursuu ulospäin, missä kaikissa on kaikkea elementtejä, kaikkia elementtejä. Ja hän nyt niin kuin syleilee, sinä tai joku syleilee tosi vahvasti tätä. Jollakin voi olla nyt se visio siitä kodista, se oikeasti se koti sun rakkaan kanssa, koti perheelle. Perhe on ihan se 2 ihmistäkin, jos se tuntuu perheelle. Perhe voi olla myös ne karvavauvat. Perhe voi olla sielun perhe. Sä voit olla perhe. Omalle itsellesi. Mutta tämä on se palo ja fokus, se visio siitä, että miltä mä haluan mun elämän näyttävän, mitä mä haluan kokea mun tulevissa nyt hetkissä, mitä mä haluan kokea nyt. Ja sehän on se salaisuus. Me tullaan kokemaan niitä kaikkia kauniita asioita, kun me pystytään kokemaan ne nyt tässä hetkessä. Joo, voi olla vähän haastavaa kokea olevansa vaikka rikas tai rakastettu, jos sä et ole kovin varakas tai jos sä oot sinkku. Mutta salaisuus on siinä, että sun täytyy kokea sitä rakkautta, rakastaa omaa ittees samalla tavalla kuin sä koet tai haluat kokea sitä rakkautta tulevan myös ulkoapäin. Tai sitä turvallisuutta ja vakautta, että sulta ei lopu ikinä mikään tarpeellinen, että sulla on aina varaa kaikkeen, mitä sä tarvitset, että sä oot turvassa taloudellisesti, että kävi mitä kävi. Näihin energioihin virittäytyminen on se hirveän tärkeää. Ja just siinä on sauvojen kuningas, tämä mestari, niiden asioiden visioimisessa. Yleensäkin se, mikä on sun maljojen kymppi, mikä tekee sut täydeksi, mikä tekee sut onnelliseksi, mitä sä haluat sun elämän näyttävän. Tämä on ihanaa energiaa. Kaikkien teidän tulkinnat on ollut tosi ihania. Te olette nyt 3. elementti, kelle mä tein tulkinnan. Ja nämä on kaikki semmosia upeita. Miekkojen 6 tarkentaa miekkojen 8 ja ilmaelementillä taisi olla myös miekkojen käsi tässä samassa asennossa. Ja illuusio siitä, että ollaan jollain tavalla ansassa, että ollaan kädettömiä. Ja miekkojen 8 voi meitä noidankehää, kiertäviä ajatuksia, tapahtumia, yleensä ikäviä tapahtumia, mitkä toistaa itteensä. Ja ne tulee toistamaan itteensä niin kauan, kunnes me päätetään hakata pois se yhteys siihen tilanteeseen, asiaan, ihmiseen, mielentilaan, mikä on saanut meidät vain juoksemaan sitä noidankehän ympäri ja ympäri. Ja tämä meinaa nyt tämän miekkojen 8 energian taakse jättämistä, että mä en halua enää tätä. Tämä ei ole totta. Mä en ole kädetön, mä en ole silmätön, mä en ole jaloton, mä en ole vanki. Mun ulkoiset olosuhteet on kaikki musta itsestä kiinni. Ja mä voin valita niitä mun ulkoisia olosuhteita. Jos en kokonaan, jos en täydellisesti, just tähän hetkeen. Mä pystyn kuitenkin vaikuttamaan siihen, että ketä ihmisiä mä pidän mun lähellä, ketä mä sallin tulla mun lähellä, ketä mä sallin tulla mun elämään. Jos täällä on tämmöisiä höyhentyyppejä, niin jos siellä on semmoisia energiaa vieviä asioita, työpaikkoja, mikä tää on? Ajatuksia. Sä voit valita katkoon ne pois ja jättää ne miekat sinne. Sä et tarvitse sitä enää. Sun ei tarvitse taistella enää. Elämässä ei ole kyse, että meidän pitää vaan selviytyä. Meidän kuuluu elää. Siksi me ollaan tänne inkarnoiduttu. Hallitsijan tarkentaa erakko. Nyt täällä on neitsuen energiaa myöskin. Sulla saattaa olla kartalla tai voit olla tekemisissä. Ja tää nyt meinaa sitä liikettä ja toimintaa omasta sisäisestä viisaudesta käsin.
Täällä on ollut tai tää tulee vielä edelleenkin olemaan jonkinlainen iso, suuri, ihana etsikkomatka. Erakko puhuu itse tutkiskelusta, vetäytymisestä, joo. Että me saadaan selville se, mikä sitä meidän lyhtyä valaisee. Perus Rider-Waite-Smith-pakassa erakon lyhdyssä on tähti, ja me ollaan puhuttu miljoonat kerrat sitä johtotähdestä. Ja siitä puhuttiin muuten taas nyt ilmaelementin tulkinnassa. Jos sulla on ilmaa tai tekemisessä ilman kanssa, niin kannattaa käydä tsiikaa se. Että löydetään ja ymmärretään se meidän johtotähti, se mikä sen valo meille on, mikä tuo johdatusta ja opastusta meidän polulle. Joillekulle tämä saattaa meiltä kirjaimellisesti jonkinlaista opetustyötä, mentorointia, tai sitten joillekin tämä voi olla, että sä löydät opettajan, löydät mentorin. Mutta joka tapauksessa tämä on joku, jolla on kokemusta, joku, jolla on viisautta ja joku, joka pystyy antamaan ja jakamaan sitä omasta viisaudesta. Sun ei tarvitse olla opettaja, eikä mikään pappi tai mentori tai neuvonantaja, että sä voit jakaa sun viisautta. Sä voit antaa apua ihmisille, jotka tarvitsee apua. Tämä on jotain, mitä sun halutaan pistävän käytäntöön konkreettisella tavalla ulos susta sisäpuolelta ulos. Jos tämä on tämä Hebo, joka on tulossa tai on sun elämässä, maskuliini, tämä on tosi viisas. Hän on vanha sielu. Hänellä on hirveästi elämän kokemusta. Hän saattaa olla vuosissaan vanhempi kuin sinä. Voi olla myös sielun elämässä vanhempi kuin sinä. Sielujen kierros, kuinka monta kertaa hän on inkarnoitunut ja kuinka monta kertaa se on ollut olemassa ihmisenä tai jonain muuna. Mutta tämä ihminen on täällä ohjaamassa myös sua. Joo, te ohjaatte toinen toisianne luonnollisesti. Sauvojen kuningas on hyvin nuori. Kuninkaat on jo kypsiä, ne on tavallaan mestareita, mitä tulee siihen oman maahan, mutta hän on hyvin nuoren näköinen vertaa vaikka hallitsijan. Ja tämä puhuu just sitä visiosta. Sauvojen kuningas, ketä se edustaa, se on joku, kuka näkee selkeästi, mitä hän haluaa, ja hän lähtee sen perään, hän lähtee rohkeasti ja päättäväisesti toteuttamaan sitä. Mutta sitten täällä on tämä hallitsija, jolla on ehkä iän, ehkä kokemuksen, ehkä sielun kasvun mukanaan tuomaa viisautta. Ja nämä yhdessä on aika lyömätön kombo. Ja se tuo sitä täyttymystä, onnellisuutta, sen näköisen todellisuuden, kun sä haluat, että se on. Mutta niin kuin aina, jotain pitää katkoa pois, jotain pitää jättää taakse. Oli se sitten joku toinen ihminen, joku ei ole, tämä nyt ei välttämättä ole kaikille tämä viesti, mutta anyways, joku ei ole luotettava, joku on vilpikäs. Vilpillinen on se sana, vilpillinen. Vilpikäs on parempi sana, se on vilpikäs tästä lähtien, kirjoittakoon se kaikkiin sanakirjoihin. Ja se voi olla joku, kenen jonkun täytyy tiputtaa pois. Ehkä se voi olla joku tämmöinen itsensä toistava tapahtuma, asia. Etkä enää halua sitä. No et varmaan, jos on tämmöistä. Joillekin se voi olla mielentila. Joillekin se voi olla paikka. Katsotaan Kipperistä. Kipperin Fortune Telling Deck. Tähän loppuun vielä. Mitä viestejä tuli örvelöille? Jousimies, Oinas, Leijona, Aurinkokuu, nouseva Venus, lokakuulle 2023. House, talo. Pakan pohjalle jäi occupation. Tämä voi mennä työstämistä, semmoista lanttien kasienergiaa.
Täällä oli tämä kamelikiippi, tämä mennä sisäisten voimavarojen kautta tai avulla polttavan aavikon läpi. Ja sillä on sitä vettä tosi paljon mahassa, vai minne se meneekään. Nämä on vaan se sisäinen voimavara. Mutta täällä nyt puhutaan hirveästi talosta. Täällä on nyt niin kuin 3 tämmöistä korttia. Luetaan, mitä se meinaa tuossa. Joku saattaa ilmeisesti olla muuttamassa, ehkä rakentamassa, löytämässä kodin. Tämä näkymä pitää sisällään potentiaalia. Kirjaimellisesti tämä on talo, koti, omaisuus. Se voi kuvata rakennuksia, mutta enemmän abstraktisti se edustaa turvaa, turvallisuutta, perhettä, mukavuuksia ja vakautta. Se kuvastaa asioita, jotka pitelevät sinua ja joita sinä pitelet. Ja tämä viittaa joihinkin pitkäikäisiin investointeihin, mitkä syntyy energiasta ja kekseliäisyydestä, visioista. Se on täällä. Tämä voi edustaa perhettä, naapurustoa, kotia, taloa. Edustaa vakautta ja turvallisuutta. Se voi edustaa myös turvallista ja hyvää työpaikkaa tai työtä niin kuin asuntojen parissa, real estate. Se voi edustaa myös vakaata, vahvaa ja turvallista ihmissuhdetta. Joku ihminen, joka on sulle koti. Jos puhutaan ajoituksesta, joskus näissä on ajoitukset tässä pakassa, approx 6 kuukautta, mutta pidetään mielessä, että universumi ei tottele ihmisten keksimää aikaa ja teitä on tosi monta siellä. Mutta sanottakaa nyt sekin. Aivan kauhean ihana tulkinta taas mun mielestä. Mä haluan oikeasti kuunnella, mitä te fiilistelette tästä. Kiitos, että mä sain katsoa teille taas nämä kortit. Jos oot uusi kanavalla, niin ihanaa, kiitos siitä. Pistä kanava tilaukseen ja videoa tykkäisi ja ei maksa sulle mitään. Ja on mulle hirvittävän iso apu. Mua pystyy seuraamaan Instagramissa, Facebookissa ja TikTokissa Indigo Invest Tarot. Ja jos sä haluat ikioman tarot-tulkinnan multa, ohjat siihen löytyy tuosta alhaalta. Siinä on se plus muuta tai jotain. Klikkaa se auki ja siellä on ohjeet. Mä lähden reissuun viikon parin päästä. Milloin se on? Mä en muista, mikä päivä nyt on. Silloin en luonnollisesti tee tulkintoja, mutta kerkeen ottaa joku sen ennen sitä. Mutta me palataan. Pitäkää huolta. Ootte äärettömän rakkaita. Moikka!